Viimeksi kun olin Sápmissa, näin miekkavalaita ja luin myöhemmin Philip Hoaren kirjan The Whale: In Search of the Giants of the Sea. Valaat ovat kiehtovia eläimiä ja kautta aikojen ne on herättänyt ihmisissä ihmetystä. Kuolleet valaat kelluvat joskus rantaan ja myöhemmin ihminen rupesi aktiivisesti tappamaan niitä eri keinoin ja eri tarkoituksiin. Lihaa on käytetty esimerkiksi lemmikkieläinruokaan ja öljyä Lontoon katuvalaistukseen ja Hubble-avaruusteleskoopin voiteluun. Visioin vuosia sitten aaltoenergiasta ja yksi ideoista oli tehdä ikään kuin ikiliikkuja suihkulähteen muodossa. Nyt päätin siis rakentaa kaskelotin, joka automaattisesti puhaltaa vettä. Käytin ylijäämämateriaaleja, muun muassa tavallinen kuusi, lehtikuusi ja polkupyörän pumppu. Kaskelotti on monella tavalla erikoinen eläin. Se sukeltaa säännöllisesti muutaman kilometrin syvyydessä ja pystyy tuottamaan hyvin kovia ääniä, jopa 230 desibelliä. Ja on siis maailman äänekkäin eläin. Ääntä käytetään navigointiin ja metsästykseen. Suosikkiruoka on jättiläiskalmari, joten keholla näkyy usein imujälkiä. On surullista, miten itsekäs ihminen pyydysti valat lähes sukupuuttoon. Mieleen tulevat japanilaisten teolliset teurastusalukset sekä norjalaisten valaspyyntikeskukset Etelä-Georgiassa. Onneksi kansa suhtautuu nykyään kriittisemmin valaan pyyntiin. Saamme kiittää luonnonjärjestöjä ja intoilijoita, kuten Sea Shepherdin perustajaa Paul Watsonia. Kun kyseessä on kaskelotti, spermaseetille eli valan päävahalle löytyy korvikkeita ja parfyymeissa käytetään nykyään pääosin synteettisiä lisäaineita ambran sijaan. Ja tuntuisihan se oudolta, että parfyymeissa käyttäisimme enää ainetta, joka on peräisin valaan suolistosta. Puukaskelotin pinta on tervattu ja raaka. Naarmut kuvaavat sitä, että valaat usein törmäävät rahtilaivojen potkureihin. Olen kiinnostunut biomimetiikasta, matalateknologiasta ja tee se itse kulttuurista. Kun biomimetiikassa haetaan inspiraatiota luonnon omista ratkaisuista, mietin, että vettä puhaltava valas voi toimia aaltovoimalan ja vesipumpun esikuvana. Kylpyammessa pystyy suorittamaan ensimmäisiä testejä. Lähdin sitten rannalle kokeilemaan, että pystyykö valas puhaltamaan
ihan aidoissa aalloissa. Kuvittelin, että valaan keho taipuisi aaltojen mukaan. Ankkuri tai jousi toimisi vastavoimana. Huomasin kuitenkin heti, että kun puurunko oli maannut kylpyammessa, se oli paisunut sen verran, että se taipui huonosti. Jäin myös miettimään sitä, että tämä puukaskelotti vaatii tiettyä aika lyhyttä aallonpituutta toimijakseen parhaiten. Näin se on, kun tekee kokeellisia taideprojekteja. Harvoin onnistuu ensimmäisellä kerralla, mutta aina oppii jotain uutta. Tein muutamia parannuksia konstruktioon, mutta ehti tulla talvi ennen kuin pääsin seuraavana kertana kokeilemaan. Olosuhteet olivat aika huonot, kun jäälautat estivät aaltoja etenemästä jään reunan asti. Pitää kai kehittää ideaa edelleen ja kokeilla ensi vuonna uudelleen. Uskon kuitenkin, että aaltovoimassa on paljon potentiaalia. Ratkaisujen täytyy olla yksinkertaisia niin, että ne toimivat avomeren vaativissa ja vaihtelevissa olosuhteissa. Uusi tutkimus osoittaa muuten, että syödessään planktonia isot valat sitovat paljon hiiltä ja torjuvat näin ilmastonmuutosta. Toisaalta meidän ei tulisi aina miettiä, että muut eläimet ovat vaan meille hyödyksi. Voisimme aluksi vaikka myöntää, että ihminen ei ole luomisen kruunu, vaan osaa jotain suurempaa, yksi kaikista lajeista.